No niin. Toivottavasti iltarupaattelua tähän ja tosiaan tänne sain ne tulokset sitten, verikokkeet ja tämmöset ja kaikki on ok. Ei niinku missään ollut mitään häkkiä. Kaikki on kolesterolista lähti, otettiin kaikki on otettu nyt. Niin kaikki hyviä, verenpaineet. Vittu hemoglobiinit, kaikki pitkäaikaiset verihommat, kun nuo sokerihommat ja kaikki, niin ei missään niinku mitään. Että ei niinku, ei ne syy, ei, ja niinku kilipirahassa jutut ja tämmöset, niin ei missään mitään. Että ei se siellä oo se syyppiä. Niistä kolesterolijutusta just tullut mieleen, niin minähän vedän punaista maetta ja meijerivuota paljon, niin tota, eipä kolesteroli vaikuta, vaikka toisin väitetty. Sehän pitäis kun rasva. Meijerivuohan se pitäis olla se vaarallinen vuo ja näin, niin, mutta eipä kolesteroliarvossa näe kyllä muutoksia sen suhteen. Että. Ja minä olen vähän semmonen aina ollut, että mitä kokket näyttää, mitä minun veret näyttää ja kaikki arvot näyttää, niin minä uskon niihin. Mutta minä en usko, että jos jossain nettiartikkelissa tai kirjassa tai muussa vastaavassa sanottaa esimerkiksi, että nyt esimerkiksi, että se meijerivuo niin nostaa kolesterolia. Että ruppaa syömään sen sijaan, että kevyt peseliä tai margariinia. Ja miksi minä ruppasin niin tekemään, kun ne kaikki peselit ja margarinit sun muuten keinotekoista paskoa. Ja se meijeri voi olla sitä ihan oikeeta voita, mitä ihan niinku oikeeta voita, millä tehtiin juuri mitään. Ja samoin punainen maito. Ja siinä tullut mulla se kysymys, että minkä takia minä muuttasin ne, jos tuota elimistössä kaikki toimii sillä. Kun joku otti nyt sen rytmihäiriö, että punainen maito ja blää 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 ja nää, niin eihän niillä ole mitään tekemistä niin niillä rytmihäiriöihin kanssa, että ne tullut ihan eri jutuista nyt, että onko roppa kiekolla tai muuta, mutta ruokavaliosta se ei kyllä johu. Että tuota, mutta en tiedä. Ja kyllä ne varmaan seuraa sitten sitä rytmihäiriötä vielä, että vieläkö se jatkuu ja nää. Mulla on joskus aikaisemmin ollut, mutta enää tiiheesti, että minä ajattelin nyt tämän viikon leppäinen, niin kun nyt en käy tällä viikolla ollenkaan ennen tuota jumpalla. Ja se on, että miten se ruppaa, että ruppaako se niinku tassantumaan se homma ja näin, niin vähän seuraa sitä hommaa roppaa ja kuunnella. Ja minä olen melkein aina ollut semmonen, kun minun on vaikea pysyä sitä pois. En tiedä. Tää on niin jästipiä ja pakko kai tällä lopulta on, jos ei tuota pumppu kestä ennen, ettei tuolla loppuun tätä rytmihäiriöitä sun muita tulee. Ole hiljaa vittu siellä nyt! Bruno siellä mökkää. Joo. Mutta eikä, että mulla tässä muuta tähän iltaan, että kaikki on kunnossa ja tää lähtee tuota punaista maettoa juoma ja vähän meijerivuota ottaa pikku nokaret tuossa paljalta vielä illanpäin, niin kun rupeaa nukkumaan. Kyllä keho kiittää ja kolesteroliarvot sen kun paranee. Näihin kuin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän. No nyt oli kamera pysynyt vielä. Vittu kun eilen oli itestään sammunut.